Ja taas kerran keli mitä mahtavin. Morjesta vaan kaikille ja ollaan tänään täällä mun työpöydän ääressä. Mä kerron tänään teille mun tarinan. Mistä tää kaikki on lähtenyt, miten musta tuli luontokuvaaja, sisällöntuottaja, niin sanotusti luontotubettaja, digimarkkinointiosaaja, yrittäjä, ympäristöiden maisteri ja minkälaisia tarinoita näitten mun kameroitten niinku taakse kätkeytyy. Sille ihan lyhyesti tullaan tässä kertossa. Ja haluaisin muistuttaa teitä kaikki, että mulla on uudet kotisivut, relikki.com, laitan linkit tonne alle. Mun tuotekaupasta löytyy muun muassa mun luontokuvilla varustettuja kangaskasseja, mitä voitte käyttää ostosten tai roskien kuskaamisen mihin tahansa. Jos viette vaikka muoviroskia, itse vien tällä nimittäin aina omat muoviroskat sinne mun lajittelupisteelle, missä mä sitten kierrätän ne roskat. Ja sieltä löytyy myös kierrätetyistä materiaalista valmistettuja teepaitoja. Ja niin kuin tuossa äsken mainitsin tosiaan, niin mä kierrätän sitä roskamuovia uusiksi tuotteiksi. Koska tällä hetkellä me elämme oikeasti kansainvälisesti muoviongelmassa, jossa sitä muovia tuotetaan hulluja määriä ja sitä pääntyy luontoon hulluja määriä. Ja sen vuoksi mä haluan kerätä luonnosta, paikallisilta, luontoharrastajilta muoviroskaa ja muuttaa ne joksikin hyödylliseksi. Tästä löytyy esimerkiksi noita pyykkipoikia, tämmöisiä klipsejä, mitä mä en ole aikaisemmin ehkä teille näyttänyt vielä. Ja jokainen reliikkituote saa oman unikin kuvionsa sen roskan värin mukaan. Eli esimerkiksi näissä on käytetty nyt vihreän eri sävyjä. Ja näitä voi käyttää pyykkipoikana tai vaikka laittaa valokuvia narusta roikkuu oman huoneen seinälle tai mitä tahansa. Mitä käyttötarkoituksia sä näille keksisit? Laita kommenttia tonne alle. Mut nyt hypätään siihen mun tarinaan. Eli kaikki lähti liikkeelle jo ihan lapsena. Mä kiinnostuin luonnosta ihan älyttömän paljon. Mua kiinnosti hyönteiset, mua kiinnosti kivet, kasvit, eläimet. Ja sitten tavallaan syntyi se kipinä tähän kaikkeen jo. Että sit piti saada näitä kameroita. Että mä pääsen kuvaan ja taltioimaan sitä luontoa. Mun vanhemmat käytti meitä usein esimerkiksi Ranuan eläinpuistossa, Hepokönkäällä, erilaisissa tämmöisissä luontokohteissa. Ja me niin kuin nautittiin siitä. Se oli tosi siistiä. Päästiin jonnekin karhunkierrokselle jo lapsena kävelee. Se oli ihan mahtavaa. Ja siihen aikaan kuvattiin filmille että VHS-kameroille videoita. Eli kuvattiin ihan filmikuvia, jotka sitten kehitettiin. Ja sitten koulussa mä pääsin käyttämään niin kuin esimerkiksi neulareikakameraa ja kehittää itse kuvia. Ja se mun niin kuin halu luontokuvata ja tehdä niin kuin ylipäätään valokuvaamisella taidetta vaan kasvo. Ja sitten niiden filmikameroiden aikakausi meni vähän ohi. Mulla oli totta kai ihan niitä, esimerkiksi niitä kertakäyttöfilmikameroitakin siihen aikaan, varmaan muistatte. Ja yksi semmoinen filmikamera, mikä mulla nyt tässä on mukana ja säästynyt tänne mukaan, on tää Polaroid-kamera, johon mä itse asiassa ostin filmipaketin, josta tulee varmaan joskus myöhemmin video. Mä haluaisin päästä tällä ottaa muutamia kuvia tuolla luonnossa. Mut koska tässä on vaan 8 kuvaa tässä filmipaketissa ja tämä maksaa sen 25€, niin mä en viiti ihan niin kuin mihin tahansa niitä tulla käyttämään. Mut tää on semmonen oikeesti aika helmi. Tää on Spice Cam, Spice Girlsien niin kuin mukaan nimetty kamera, heidän oliko Euroopan keikalla. Aivan älytön huikea kamera. Ootteko aikaisemmin nähnyt mitään vastaavaa? Tää on huikea, tää on ihan älytön huikea. Ja sit tässä on mun ensimmäinen digikamera, jonka mä sain lahjaksi, jolla mä aloitin mun blogin kirjoittamisen oikeastaan. Elikkä taisi olla vuosi 2006-2007, kun mä aloin kirjoittaa mun ensimmäistä blogia. Ennen sitä olin jo totta kai siis ottanut luontokuvia, mutta se oli mulle se kaikista suuri juttu, koska sinne tuli niitä seuraajia, katsoja, jotka halusivat nähdä niitä kuvia lisää ja kuulla niitä tarinoita lisää. Me käytiin just jossain luostolla, käytiin Utsjoella reissuja, käytiin Ruotsissa, Ooressa, kaikkea tämmöisiä. Mä kuvasin joka reissulta ihan älyttömän määrän kuvia ja videoita, mitä mä pystyin sitten näyttämään myöhemmin siellä blogissa ja kertoa niitä tarinoita myöhemmin siellä blogissa. Ja se blogi kehittyi hiljalleen Kainuun taikaa nimiseksi. Mä sain tämän kameran
oliko vuonna 2012. Tämä ilmestyi sinä vuonna. Tämä oli toi Canonin 650D. Tällä mä kuvasin todella kauan luontokuvia ja YouTube-videoita. Ja vuonna 2012 itse asiassa se mun pääkanava Kainuun taikaan niin sai alkunsa. Ja ennen sitä olin kuvannut ihan huikeat määrät niin kuin videoitakin, just videosarjoja kaikkea itselle omaan talteen, mitkä ei ikinä niin kuin julkaistu edes missään. Mä lähdin opiskelemaan ympäristötieteitä yliopistoon ja valmistuin sieltä vuonna 2019. Ja mun mielestä tässä näkyy aika kivasti se, että missä kohtaa se YouTube-aikakausi kävi. Eli mä aloitin niin kuin näillä niin sanotusti oikeilla kameroilla, digikameroilla, tämmöisillä järjestelmäkameroilla muun muassa. Koska YouTubeen oli helpompi kuvata semmoista toimintaa näillä pikkukameroilla. Ne on nämä kaksi GoProta, ainoat niin kuin GoProt, mitkä mulla on niin kuin olemassa enää. Ja esimerkiksi tämä GoPro ei ole enää elossa, mutta se on täällä mallina. Se on muistona mulla. Siinä on paljon jälkiä, tarinoita kerrottavana. Ja sitten sen jälkeen mulle on tullut peilitön järjestelmäkamera, ja tämä on nyt se mun pääkamera. Mulla on tähän niin kun tosiaan se pitkä objektiivi, millä mä pääsen nykyään luontokuvaa ja niin kun eläimiä. Ja sitten mulla on tämä 405 objektiivi niin kun maisemakuvaamista, ihan ylipäätään matkustelua retkeä varten. Ja sitten mulla löytyy vielä makrosetti tähän. Ainut, mikä mun pitäisi vielä hankkia, on se laajakuva objektiivi jonnekin 14-16 mm niin kuin vähintään menevät. Vieläkin voisi olla niin kuin alaspäin. Alaspäin sitten se polttoväli siinä. Eli semmoista vielä niin kuin tässä jossain välissä tulee hankittua, että pääsee kuvaa sitten niitä yökuvia paremmin, niitä tähtitaivaita, niitä revontulia, koska nämä on aika tiukkoja. 24 milliäkin, vaikka se on laaja tämmöisessä täyden Canon kamerassa, niin se silti on aika tiukka, jos kuvataan tähtiä ja revontulia, koska halutaan saada se koko taivas näkyviin. Ja sen vuoksi mä jossain välissä tuun sellaisen vielä hankkiin. Mutta sitä makrokuvaamista mä tuun kertoa teille lisää myöhemmin, koska se on kans kulkenut mun mukana ihan tästä kamerasta lähtien. Itse asiassa tästä puuttuu tällä hetkellä mun SX30 ja SX70 Canonit. Ne oli semmoisia superzoom-kameroita, millä mä kuvasin ihan super paljon siis YouTube-videoita. Sen vuoksi, että ne oli todella kevyitä ja ne pystyi aina ottaa mukaan ja kuvata myöskin ne eläimet aina sillä samalla kameralla, koska niissä oli joku 1350 millinen niin kuin täyden Canon vastaava polttoväli. Se oli ihan valtava. Siis sillä tuli kuvattua muun muassa karhuja. Se oli semmoinen iso huikea hetki, mikä jäi todella monella varmasti mieleenkin myös mun siitä aikaisemmasta kanavasta, ne karhut. Karhu emo pentuineen. Ja itse siitä tehtiin muutamia uutisjuttujakin silloin. Mutta ne kamerat on tosiaan molemmat hajalla. Niitä ei enää niin kuin mulla edes ole. Niille on käynyt köpelösti. Mutta se on tämä luontokuvaamisen ja tämmöisen extreme-urheilukuvaamisen niin kuin haittapuoli, että no kamerat on aika kovilla. Ja sen vuoksi mä itsekin päädyin tähän kameraan, koska tää kamera on rakennettu kestämään. Sen kuuluu kestää sitä, mitä mä teen. Mut tosiaan, kun mä valmistuin ympäristötieteen maisteriksi, niin mulla oli edelleen halu niin kun tehdä ihan älyttömästi sitä, että mä voin auttaa luontoa jollain tapaa. Ja mä tein töitä, määräaikaistöitä useissa eri paikoissa. Mä olin hankkeissa, projekteissa mukana. Mä työskentelin tutkijana Kiuas-hankkeessa yliopistolla ja siis vaikka mitä. Ja sitten lopulta tavallaan mä hoksasin, että mä haluan tehdä jotain, niin kuin, jotain omaa, jotain semmoista, mitä ehkä joku muu ei ole vielä tehnyt. Ja siitä sitten tuli tämä roskamuovin kierrätys, koska mä joka keväisin keräsin säkillisiä roskia rannoilta, teitten varsilta. Vaikka mistä. Ja etenkin nyt, kun nämä kasvomaskit on tullut kuvioihin, niin sitä roskaa on entistä enemmän. Ja mä haluan niin kuin viestiä ja kertoa kaikille tästä asiasta, koska se on myös meidän ongelma. Ei vaan Intian, ei vaan Kiinan, vaan myös meidän ongelma. Nämä klämpsit tässä, mitkä mulla on kädessä, nämä klipsit, nämä on tehty meidän roskamuovista, mikä on meidän maaperällä ollut. Mun mielestä se kertoo kuitenkin aika paljon. Et ei se ihan niin mustavalkoista aina ole se homma.
Mutta tosiaan, siinä on lyhkäisyydessään mun tarina. Kaikki lähti jo lapsena liikkeelle, mä kiinnostuin luonnosta, mä rupesin luontokuvaa. Perustin blogin, perustin YouTube-kanavan, joka täytti tänä vuonna itse asiassa 10 vuotta. Mä oon totta kai tehnyt YouTube-videoita jo ennen sitä, mutta se oli tavallaan se mun oikea ensimmäinen kanava, jossa lähti pyöriin videosarjat, videot, sinne tuli katsojia, seuraajia, jotka oikeasti nautti niistä videoista. Ja oikeasti ihan älytön iso kiitos kaikille, jotka on seurannut sen 10 vuotta sitä mun toista kanavaa. Se jatkaa edelleen matkaansa samaan aikaan, kun tämä kanava saa lähteä omaan matkaansa. Mä jotenkin nautin siitä, että mä saan tehdä näille kahdelle kanavalle erilaista sisältöä. Ja se on huikeeta, että mä oon jaksanut tehdä niitä yli 10 vuotta jo. Se on ihan älytön huikeeta, koska ei se ole todellakaan mikään itsestäänselvyys, että kun sä aloitat YouTube-kanavan, niin sä vielä teet sitä 10 vuoden päästä. Hyvin harva jaksaa tehdä niitä niin kauan. Mut itellä on se intohimo ja se halu tehdä tätä juttua. Mutta nyt me jatketaan tosiaan matkaa tästä eteenpäin näiden asioiden parissa ja nähdään seuraavissa videoissa. Ja kommentoi tuonne alle, että onko sulla joku tarina taustalla? Mistä se on tavallaan lähtenyt? Milloin sä oot ruvennut tekemään vaikka YouTube-videoita tai luontokuvaa tai lintuharrastaa? Onko se tullut ihan jo sieltä lapsena mukaan kuvioihin vai onko se tullut vasta nyt myöhemmin? Tai ootko mahdollisesti kiinnostunut esimerkiksi mun videoiden kautta luonnosta? Sekin olisi aika siisti kuulla. Mut hei, jatketaan seuraavien videoiden parissa ja ei muuta kuin ensi kertaa. Se on morjes!